Voihan sitä niinkin. Tää sä Teijo tee. Sä vähän hion pakkeliin. Monesko kerros? Oisko tämä nyt toinen? Toissa viikolla aloitit hiomaan toista. Sannat, että pikkuhomma. On siinä ehkä muutama kerros tullutkin tattoa, mutta kyllä tämä nyt rupeaa alle jo aika niinkä loppusuoralla sanotaan. Sehän hakkas hirviän lommoon tuolla. Niin ja se. Ulospäin. Kuka se hakkaa? Tolla. Alla hakkas lommoon. Mitä mä teen? Ai mitäkin? Ei. Mulla on tuo kontinluukkoprojekti tuolla. Niin joo. Sitäkin pitäis kitata. Niin pitäis. Kittaanko mä ne kolot siitä hioksesta? Eikö semmonen työ? Niin. Vähän kuulostaa hyvää. Passaa. Jos kittaat hyvin sinne. Joo. Silleen, että ei tarvi paljon hiumaa. Ootko sä tehnyt jo sen kitin? En oo. Miksi? Eikö se kitti? Riittää, mun piti vaan kitata. Ai jaa. Aha. Heimopäällikkökin saapunut. Se on saapunut lomareissuun. Lomareissu, vähän mitä lomareissulla on ollut. Ollut opiskelemassa. Mä kysyin Teijolta, että tarviiko kovetetta enemmän. Onko liikaa kovetetta vai liian vähän? On ihan sopii. Se ne ammattilaiset sekoittaa. Näinkö tää ammattilaiset sekoittaa? Juu. Se on se lastanputsi. Miten amatori voi tehdä niin? Ei. Se saattaa olla vähän semmonen. No nytkö sanoit, niin sinä oli vähän tuolla varmaan. Hei, älä nyt pitäis, älä mene siihen ainakaan laittaa, sit on hiottu pintakin tulla pois. No eikö se tuossa pysy? No ei pysy. On mä sitä vähän hion. Ei kai sen kauaa tarvitse pysyä. No ei tarvi, mutta ota se valo pois. Ei mä tulin nää kolottaa. Ei kannattaa heti vetää kerralla aloittaa. Ois se pysynyt. Eikö oiskin? Ois se pysynyt. En minä, mä oon mikään kestää. Älä vielä hiokko, ei sitä ole vielä kitalla. Tämäkin on liian korkea, niin ei mennä tuohon voi jättää vielä. Matti otti niin tosissaan sen kysyy, että mitä tulette käytämään sitten kitaraa. Ei tuutta jo oikein tasasta tällä lasta. Sulla on luokkaa hävinnyt. No niin, mä vaan tartuin työhön ja heti sanotaan, että sä voisit oikeastaan tulla okkimaan. Täysin, vain ja ainoastaan. Et sinä tänne tuu. No mene sinne ovelle takaisin. Hei, onko sä kertonut, että viime videolla näkyy se meidän tankin teko, että niin, miten se päättyi sitten? Laitetaanko se tankki, mitä me sommitettiin? Ei me laiteta sitä. Miksei laita? No kun se on niin iso, laitetaan pienempi. Siihen meidän uuteen autoon laitetaan tuo isompi. Hättäilikö sä yhtään tai suunnitteliko? Hättäilikö sä yhtään tai suunnitteliko sä? En. Meidän koko illan työ meni hukkaan. Ei se ole hukkaan. Meidän illan Tuli siinä ainakin parsittavaa. tunnin työ. Tehtiin kaikki päin peetä sitten. Oltaisko me tänne jo tarpeeksi tehty? Niin. Tehtiin Teijon kanssa semmonen työsoppari, että meikä kittaa ja Teijo hio. Ja Teijo tekee kitin valmiiksi ja oikeastaan sen pitäisi niinku tehdä pohjatyötkin valmiiksi. Pitäis näköjään tehdä, kun sulla jäi se kiinni kielukko. No. Morjesta. Moni on laittanut viestiä tai kommenttia ja kysynytkin sitä, että miten riftingiä kun ajetaan, niin miten sitä oikein voi treenata, että kun nykypäivänä renkaiden hinnat on niin älyttömän korkeita ja sitten kun autot on tosi tehokkaita, niin totta kai ne nyt menee rikkikin, niin kuin meilläkin on näkynyt sitä, että monta kertaa näitä tekniikkaongelmia on ollut. Niin mä ajattelin pikkusen kertoa, että miten me oikeasti niin treenataan. Elikkä
tää simulaattorihomma, niin tämähän on ollut sillä, että se on mulla periaatteessa aina ollut tiedossa, että tämmöistä on niinku mahdollisuutta on, että sä saat kunnon ratit ja systeemit. Ja mä ostin silloin joskus jo monta vuotta sitten semmoisen halvemman setin, ostin itselle ja mä en saanut siitä semmoista niin hyvää hyötyä, mitä mä oikeasti hain. Eli se ei tuntunut yhtään samalta kuin se autolla ajaminen. Että olihan se vähän sillä, että tuntui, että sä ajoit siellä sisällä, mutta siinä ei oikeasti saanut sitä niin oikeaa hyötyä. Niin netistä sopivasti tutkiskelua tästä aiheesta ja sitten kyselin vähän neuvoja, niin meillähän on Suomessa siis oikeasti niin maailman se tekee tarkkuusmoottorit, eli Simu Coupe. Eli se on oikeasti maailman johtavia näitä valmistajia, jotka tekee näitä moottoreita ja tätä rattiyksikköä tähän hommaan. Eli se, miksi esimerkiksi me valittiin tämä Simu Coupe meille, on se, että nyt kun mä pääsin testaamaan tätä, niin sä saat tämän rattifiiliksen kautta sen oikean just saman tuntuman, mikä sulla siinä omassa autossa on. Eli sehän on päivänselvä asia, jos sä ajat jollain huonommalla setillä, mikä ei tunnu samalta edes kuin se sun oikea auto, niin ethän sä saa sitten sitä niin hyvistä oikeasti sitä hyötyä. Niin tässä oikeasti tuntee, kun sä ajat niitä ratoja ja niitä, niin sä tunnet ratissa suoraan, että miten se auto käyttäytyy. Eli nyt kun tähän asti on ollut se perus penkkituntuma, mikä on autossa, niin mitä ei ole ollut aikaisemmin, niin nyt mä oon oppinut saamaan sen tämän ratin kautta. Ja tämmöisen oikeasti kun satsaa, niin se on aika pieni raha siihen, mitä oikeasti sitten saa hyötyä. Eli tämä rattisysteemin tällä saa säädettyä ihan täysin kaikki niin justiin semmoiseksi, niin kuin se suomalainen auto on. Ja niin mullakin oli tosi iso apu se, että alkuun ei tiennyt oikein, että mistä sitä lähti hakemaan ja minkälainen se voisi olla. Niin Simu Coupella on semmoinen oma appi, mikä lajataan tuohon tietokoneelle. Ja sitten sieltä voidaan hakea suoraan niin drifting ja saadaan niin oikeita säätöjä. Ja niistä oli munkin helppo sitten tehdä semmoinen niin oman auton tunto. Eli mä muistelin, että miten se toimii ja autot on säädetty mulla justiin samoihin kulmiin mitä ne on. Niin tää on tosi iso apu ja suosittelen kyllä kaikille, jotka miettii sitä, että treenaa ja haluaa ajaa, niin kannattaa jättää vaikka ne muutamat treenipäivän välistä ja hommata siitä tämmönen systeemi. Ja tää on niin mä veikkaan, että ensi vuodelle niin meillä tulee olemaan todella paljon kehitystä pelkästään sen takia, että me ollaan päätetty tämmöiseen rattisysteemiin, niin me saadaan tällaista kunnon oikeaa hyötyä sitten itselleen ajetaan. Ja aloitinhan mä nyt sitten semmoisen simulaattorikilpailunkin, eli mä oon ajanut nyt tuota FDC-sarjaa oon ajanut nyt. Ja se on ollut kyllä ihan hauska, että siellä on paljon muitakin ihan pro-kuskeja ja DMX-kuskejakin, niin oon ajanut nyt sitä kilpailua, on hauska. Mutta tää on kyllä hyvä, niin tehdään myöhemmin mä voin vähän kertoa, että minkälaista minusta tuntuu, että mä oon kehittynyt missä asioissa tämän systeemin takia. Ja palataan sitten, mutta mä löydän nyt VR-lasit päähän ja alan vähän taas treenaa. Semmonen tulikohta se minusta vajattiin. Tää se niinku tekee tuolla. Siivuanna! Ei, tässä välikaton tyhjä. Sä joka kerta menet vaan sinne siivoa, eikä se pikkuhiljaa tuli liitemään. Siivu, kuinka kautta sitä kolua voi. No täällä oli taas kertynyt hirviästi kaikkea paskaa. Saasella ei oo sun jälkeen käynyt. Tuo tästä lähtien karhun pesään. Ja karhun poika mennään aina vaan sairastaan. Hei Karhupe, annapa se hanaa sitten ja sitten tässä olisi jortaania. Mikä? Hanaa ja... Jortaani. Miten tämmönen on vähän se levättäminen? Se. Pistetään tuonne toisen jäätyneen viereen. Onko se jäätynyt bussissa? No joo, vain jos ne on 5 kertaa, että joo, että otetaan sitä pois. No joo, otetaan pois. Nyt viimeksi otettiin pois, mutta se oli ahtojää se. Viime talvena meni rikki kanssa, mutta katsotaan nyt, jos pysyy. Jortaani! Yes. Mitä meidän alustavaloille oli muuten tapahtunut? Ai mitääkö? Niin. No se Panu kiskas sen tankin irti, niin se ei toista kerennyt huomata. Siellä oli semmoset kiinni. Toinen kerettiin sitten irro. Siinä oli kato vähän
vauhtia, kun se otti tuon tankin irti. Mä en kerännyt sille ihan rälläkkääkään tuua, kun se repäsi se irti sitten. Ja ollaan kahta. Mä menen millä tuolta se loistava kahtansa. Ihan vanha niinkö asetusnaktiin. Joo, se on. Mä lähdin vähän niinku rälläkkää hakemaan, mutta se jo repii se. Tää just, että vois kokeilla, että menis sinne vähän pidemmän. Mä viimeisen. Alakaako ove? Mä pikkuhiljaa. Ja se kohta meille välttää. Täydellinen sitä tulee. Veijo, voiko pyyhkästä sun viikset? Onko karkia paperi? On tämä aika karkea. 80. Vielä sen verran karkea, että mä työstettiin. Nyt oli muojonhakuvainen. Joo. Me otettiin eilen tankkia ja perää ja vetareita pois. Joo. Panun kanssa sinä näppästiin syyläriä, tankkia, vetoakselit ja perää irti. On tämä takaosa aika tyhjä. Tämmönen se tulee olemaan syylerimamppu. Kyllä. Siellä on tilaa. Uuden kilpa-auton etulukasuoja. Sehän näin. Sulla jää nää hommat niinkö puolitiehen kesä. Mulle. Ei lähde nyt koko ajan. Heimopäällikkö antaa koko ajan uusia tehtäviä. Mikään ei onnistu, niin se siirtää aina vaan seuraavaan. Pitäis kuitenkin tehdä jollakin sortti se edellinen loppu. Niin. Vaan antako se kielisikin se kerkeä? Ei joo, se siirsi vaan heti uuteen. Sä vaan joit työmaastiko se jättä. Matti, Seppo. Seppo. Näettekö te saunan lämmityksen? Sulla olisi sauna. Aika kova. Antti sanoi, että vähän sauna. Oliko sulla oli puhelinohjauksella se sauna? Kerropa miten se toimii. Siinä on semmonen oma sovellus. Viljamilla on puhelinohjauksella sauna, kun se soittaa rouvalle, niin se lähtee sinne lämmin. Lihasalarpia lämpenee heti. No tää ei voi laittaa videoon. Ei. Voi olla, että ensi kerralla ei lämpö. Viljami kahtoo rouvan kanssa sohvalla, ei tässä ei tapahtu. Tässä tulee joku mainosta. Aina kun mulla iskee semmonen niin tiedonjano, mistä mä haluan kahtua Car Vertical. Hei, mulla olisi täällä kuule tämmönen reportti, vai sanotaan yhden raportti. Elikkä Car Vertical, jos kiinnostaa kahtua auton historiaa kautta tietää jo ostamassa auto. Mä haluan nyt heti näyttää täällä, niin kyllä pysytte vielä siellä. Niin, täällä on kyllä onnettomuuksia tapahtunut. BMW, se on tapahtunut 2019, on kuule ajettu rikki tämä auto. Sitten se on mennyt vähän kyröhöön. Sitten se on sen jälkeen mennyt Riihimäelle. Ja se on ehkä nykyään sielläkin pahoittelut. Täällä lukee mittarilukemassa, on vähän tipahtanut. Tuossa on todennäköisesti kirjoitusvirhe ollut tuossa. Ja katsotaanpa kuvia. BMW Avo, 3-litrainen 330, bensiini, ai että tuommoinen hieno violetin värinen, niin on ajettu aika nätisti ruttuun. Ja tämä on kuule korjattu ja myyty ja on liikenteessä oleva auto tällä hetkellä. Tämmöisenkin tilanteen, niin olisitko ostanut sitä, jos olisit tiennyt, että se on oikeasti ajettu noin pahasti rikki tuo auto. Niin kannattaa oikeasti, kun ottaa ostamassa autoa, niin
käyttää sen verran euroja ja vaivaa, että tarkastatte se auton historiikka runkonumerolla tai rekisterinumerolla, saatte sen auton tietoon ja meidän sen saa niinku käytettyä, kun meillä on semmoinen alennuskoodi, joka on muuten noussut 20%, eli 120% alennusta, kun käytätte meidän koodia, mikä on täällä alapuolella. Eli jos te käytätte nimenomaan tätä meidän koodia, niin te saatte sen 20% alennusta, ja se hyödyttää myös meitä, kun te käytätte sitä. Tai sitten te voitte kirjoittaa, kun te menette sinne Car Vertical-sivuille, niin sinne, että Motorsport sinne koodikohtaan, niin se myös aktivoi sen 20%. Mutta joo, tämmönen hieno avo ja näin. Käyttäkää sitä. Nyt jatketaan videon pari. Heippa. Matti, kerropa nyt mitä sä oot saanut aikaiseksi. Mä en oo ollut Mä oon saanut sotkettua kittilasta ja sitten otettua kyttinkopaa irti laatikosta ja sitten en oikein muuta vielä. Mitä sä oot tehnyt tänne? Mä oon ollut Matin kaverina. Joo. Ootte yhdessä tehnyt. Yhdessä tuumin. En mä oikeastaan kovin paljon tehnyt mitään. Martin Sorvista. Hyvää päivää. No hyvää päivää. Ja miten on mennyt täällä tänään Keskikorven Mikan tallilla? No joo, ihan hyvin kahvilla aloitettiin ja nyt on siirrytty tänne pajan puolelle ja yritetty saada jotain näkyvää aikaa. Kerro ihmisille, että mitä te olette tehnyt. No mä oon ollut Matin kaverina, niin on purettu tuota vaihelaatikkoa vähän ja Teijo on tehnyt kittihommia ja sellaista. Aivan mahtavaa. Kiitos Martin Sorvista. Kiitos. Mä katsoin just Saksan jaksista tuo haastattelu. Eikö ollut ihan hyvä? Oli. Mestari on käynyt nyt johtamiskursseilla, niin kerropa mitä meidän piti keskustella. Kehityskeskustelu. Autetaan sitä palakasta ja sitten siitä, että miten kuin hyvin muita kohdellaan täällä ja sitten sitä, että keskustelu pitää olla asiallista ja ei saa haukua päätä. Onneksi meillä on hyvä palakka ja kellekään ei ole otettu kertaakaan päätä, niin meillä on kaikki kato kunnossa jo. Palakkauksesta alettiin puhua, niin ei ole aika heti tulla tuntia. Mä voin tuoda tuntivikkoa sitten heti, kun ollaan se asia käyty läpi. Pari vuoden takkaan tunnin tää jäänyt tuotta. Pari vuoden vaan! Ei ole paljon tullut kotattua, ei ole. Kesälomakki on pitänyt. Täskään jää hetki lomaa. Ota rahana. Miten oliko Virman tilille vielä kateetta? Voin kertoa, että ei oikein näytä hyvältä. Virvalla menee huonosti. Että Teijo. No. Nyt hommaat meille hyviä yhteistyökumppaneita, niin saa sulle palakkaa. Laitapa nyt myyntipuhe tuohon kameraan. Tuli niin nopea tämä. Nyt pitäisi saada hyvä yhteistyökumppani. Semmonen, joka pystyisi maksaa mulle palakankin täällä olemiset. Ei tämä ei nyt oikein lähde. Ei oikein. Ei oikein niin lähde. Ei löytynyt semmosia työhön tarttuvia hanskoja. Vajaa Hans. Sulla ei ollenkaan. Ei mulla nämä isän tekemät naittaa. Niin, joo. Vähän likaasi pitäis pestä. Niin. Käyttää pesuusa. Pitäis tehdä videolle semmonen, että selittäis aina, että semmosen videon kuluu, että no niin, nyt näette Jokeen tekemään semmoista hienoa hiastuspätkää. Sitten se näkyy sinne. Ja sitten, no niin, eikö ollutkin hieno? Nyt takas hommi. Sitten tässä kohtaa Mika selittää todennäköisesti jotain teoriaa, shaibaa. Sitten Mika selittää sinne. No niin, eikö ollutkin mielenkiintoista? Sitten tämmöitä pätkiä aina alettu tuohon väliin selittää. Tehdäänkö joskus sille? Tehdään. Joo. Oli Matti hyvä idea. Eikö tulisikin sulle semmonen valmis paketti muokkaukseen? Hyviä kehityskeskusteluja ilman heimon Ilman sitä välillä. keskustelua. Me voidaan kehittää itse ihtiä. Kyllä. Mutta ei oikein mielenkiintoa tällä hetkellä millään osa-alueella kehittää. Ei sitä aina kato oo. Ei. Tuossa kittauksessa voisi vielä pikkusen kehittää. Ja hiomisessa. Joo, on siinä niinku kehitettävää vielä. Täytyy sanoa, että mopo-aikanakin niin en oo niinku ainuttakaan PV-tankkia, en oo kitannut ja maalannut. Sä oot vaan maalannut. Mä oon vienyt ne maalauksiin.
Joo, että sä oot jättänyt pois sen Iona ja kittaa. Nyt loppu akku. Hei hei. Hei.